Sä rupesit heti ratsastaa, kun mä rupesin kuvaamaan. Äsken sä vaan sähelsit siellä. Kuvaan. Tosin mä en ymmärrä, miksi tässä palaa punainen. Mä taas tietysti typerään just tässä päässä yrittää kävellä. Niin, kun noi kaverit on tossa. Niin. Mutta tää alkaa kyllä muuten rauhoittua mun mielestä. Niin, kun sä rauhoitut itse kans, niin. Hartiat taakse. Niin hyvä testata omaa ratsastustaitoa hyvällä vieraalla. Niin. Istut vaan pystyssä. Niin. Niin. Rapsuta vähän sisäkädellä, niin se rentoutuu. Tämä on melkein kuin mä aikanaan sitä untoa kokeilin, vai mikä sen nimi oli? Ei se ollut unto, kun se oli unski. Unski, niin mä en saanut sitä ikinä lopettaa sitä laukkaa. Sitten kun